Tervetuloa viettämään kehollista harjoitusta Hyvän toivon kappelin yhteisössä. Tämä sunnuntai puhuu armahtamisesta ja voidaan aluksi painaa kämmenet, nyrkit yhteen ja tuntea niissä nyrkeissä katkeruus. Paina nyrkkisi rintaa vasten ja tunne yksi ihminen, yksi asia, joka herättää sinussa katkeruutta. Tunne katkeruus. Ja sitten päästä irti. Päästä irti katkeruudesta ja tunne vapaus. Päästä irti, tunne vapaus Kristuksessa. Tehdään tämä vielä 3 kertaa yhdessä. Tunne katkeruus. Päästä irti. Hyvää ja siunattua viikkoa sinulle.